Kiitoksia ja hyvää iltapäivää myös minunkin puolestani. Mulla on tosiaan ilo kertoa kouluterveyskyselyn uusista tuloksista, jotka on kerätty tuossa viime keväänä vuonna 2017. Ja kouluterveyskyselyhän on siis tämmöinen valtakunnallinen laaja väestötutkimus. Se on Suomen suuri väestötutkimus vuosittain. Tai sanotaanko, että viime keväänä nyt oli suurin otos meillä, noin 2500 lasta ja nuorta osallistui tähän tutkimukseen. Ja kouluterveyskyselyähän on uudistettu nyt voimakkaasti, etenkin nyt viime keväänä. Siirryttiin sähköiseen vastaamiseen, tai jo oli toista kierrosta menossa, ja siinä onnistuttiin nyt jo hyvin. Lisäksi sisältöjä on uudistettu aika paljon, ja siellä yksi tämmöinen keskeinen on nimenomaan tämä, että me kysytään niistä toimintarajoitteista nuorilta. Tätä ei aikaisemmin ole kouluterveyskyselyssä ollut, eikä tässä laajuudessa yleensäkään maassa, niin lapsilta ja nuorilta sitten kysytty. Lisäksi uudistuksia on tullut muitakin. Kielivalikoimaa on esimerkiksi lisätty. Sitten meillä on selkokielilomakkeet myöskin vaihtoehtona siihen vastaamiselle. Tuen ja avun saamista, eli palveluja koskevia kysymyksiä on sinne lisätty erityisesti. Ja sitten juuri nämä taustatiedot, niin kuin toimintarajoitteisuus, niin se on siellä taustatiedoissa mukana. Ja tämähän tarkoittaa, että me voidaan verrata sitten toimintarajoitteisia lapsia ja nuoria muihin samanikäisiin lapsiin ja nuoriin, joilla ei ole toimintarajoitteita. Ja tuossa näkyy nuo osallistujamäärät, eli 4- ja 5-luokkalaiset oppilaat oli nyt ensi kertaa mukana kouluterveyskyselyssä, ja heitä osallistui lähes 100 000. Sitten perinteisesti on yläkoululaisia, 8- ja 9-luokkalaisia ollut mukana, heitä reilut 70 000 osallistunut lukioista ja ammatillisista oppilaitoksista. Sitten ensimmäisen ja toisen vuoden opiskelijat, niin heitä semmoinen reilut 30 000 ollut mukana tutkimuksessa. Eli varsin suurella lasten ja nuorten äänellä puhutaan, kun kouluterveyskyselyn tulokset tulee. Ja tämä on tosiaan kokonaistutkimus, kattaa koko maan. Ja toteutetaan tällä hetkellä se joka toinen vuosi. Seuraava tiedonkeruu tulossa siis 2019. No, miksi me tarvitaan seurantatietoa toimintarajoitteisten lasten ja nuorten hyvinvoinnista ja sitten palveluista? No, nämä kansainväliset sopimuksethan velvoittaa meitä, että meidän täytyy kerätä seurantatietoa ja katsoa, miten ne palvelut sitten toteutuu. Toteutuuko se yhdenvertaisuus esimerkiksi siellä palveluissa? Ja palvelu- ja toiminnan seurantaan me tarvitaan tietoa sekä sillä paikallisella tasolla, että maakunnallisella tasolla, että myöskin sitten kansallisella ja valtakunnan tasolla ihan yhtä lailla. Alueellisissa ja paikallisissa hyvinvointikertomustyössään käytetään sitten ja tarvitaan tämän kaltaista tietoa myöskin, ja sitä ei aikaisemmin ole ollut tarjolla tässä laajuudessa. Ja ihan koulujen ja oppilaitosten toiminnan kehittämiseen myöskin, palvelujen kehittämiseen. Ja sitten on tämä tutkimus, se on myös, mikä kovasti kaipaa tämän kaltaista tiedonkeruuta. Katsotaan sitten, miten me mitattiin kouluterveyskyselyssä tätä toimintarajoitetta. No, se mittaaminen pohjautuu tämmöisiin kansainvälisiin suosituksiin sen toimintakyvyn ulottuvuuksien mukaan. Eli kysyttiin heiltä näkemiseen, kuulemiseen ja liikkumiseen liittyviä asioita. Ja lisäksi kognitiivisia toimintoja, siellä oli muistaminen, uusien asioiden oppiminen ja keskittymiseen liittyvät asiat. Eli nämä 6 toimintakyvyn ulottuvuutta on ollut siellä meillä mittauksessa mukana. Ja näihin sitten nuoret vastasi 4-portaisella asteikolla, että hänellä joko ei ole vaikeuksia näissä toimissa, tai on vähän vaikeuksia, paljon vaikeuksia, tai sitten ei pysty lainkaan. Ja mitä tässä nyt ymmärretään toimintarajoitteisella nuorella, niin eli se on se, että nuori arvioi itse, että hänellä on rajoitteita jollakin näillä ulottuvuuksilla. Eli on paljon vaikeuksia tai ei pysty lainkaan. Eli tämä perustuu siihen nuoren omaan itsearvioon siitä omasta tilanteesta. Ja asiaa kysyttiin sitten yläkoululaisilta, 8- ja 9-luokkalaisilta ja lukioiden ja ammatillisten oppilaitosten opiskelijoilta itseltään. Ja sitten nämä pienemmät alakoululaiset, 4- ja 5-luokkalaiset, niin heidän osalta se tieto kysyttiin sitten huoltajilta.
No kuinka yleisiä sitten tämän mukaan toimintarajoitteet on suomalaisilla nuorilla? Jokin näistä toimintarajoitteista on noin 14% nuorista. Tytöillä on hieman enemmän kuin pojilla. Tytöistä 17% ilmoitti, että heillä on vähintään yksi tällainen vakava toimintarajoite. Pojista noin 11%. Näkemisen vaikeuksia on noin 3%, kuulemisen reilulla prosentilla. Vaikeuksia kävellä, tässä oli noin 0,5 kilometriä, eli esimerkiksi urheilukentän ympäri oli noin 1%. Ja vaikeuksia muistaa asioita noin 7%. Oppia uusia asioita noin 5%, ja vaikeuksia keskittyä noin 2%. Eli yleisimpiä oli selkeästi nämä muistamiseen ja oppimiseen liittyvät ongelmat ja vaikeudet. Ja näin oli kaikilla kouluasteilla, ja tilanne oli samanlainen sekä tytöillä että pojilla. Ja tytöillä oli sitten useammin näitä toimintarajoitteita näissä kognitiivisissa toiminnoissa kuin pojilla, mutta sitten esimerkiksi kuuleminen ja liikkumiskyky, niin niissä ei ollut sukupuolten välisiä eroja juuri lainkaan. No, toimintarajoitteiset nuoret, he ei ole mikään semmoinen yhtenäinen ryhmä, vaan he tulee esimerkiksi erilaisista perhetaustoista. Se ainakin havaittiin, että he on useammin kuin muut nuoret niin ulkomaalaistaustaisia, tai toinen heidän vanhemmista on ulkomaalaistaustainen. He asuvat muita useammin vain yhden vanhemman kanssa, tai sitten eivät asu vanhempien kanssa lainkaan. Siitä havaittiin, että äidin koulutustaso on keskimääräistä alhaisempi toimintarajoitteisilla nuorilla kuin muilla nuorilla. Vanhemmat on useammin työttömänä ja perheen taloudellinen tilanne koetaan heikommaksi. Ja nämä erot sitten toimintarajoitteisten ja muiden nuorten välillä, nämä olivat samansuuntaisia kaikilla näillä kouluasteilla ja sekä tytöillä että pojilla. Sitten jos katsotaan elämään tyytyväisyyttä ja osallisuutta, minkälaisia tuloksia on saatu. No, suurin osa suomalaisnuoristahan on varsin tyytyväisiä elämäänsä. Mutta sitten kun katsotaan erikseen toimintarajoitteisia nuoria ja muita nuoria, niin havaitaan, että toimintarajoitteiset nuoret on harvemmin tyytyväisiä elämäänsä kuin muut nuoret. Kaiken kaikkiaan pojat on tyytyväisempiä kuin tytöt, ja näin on myös toimintarajoitteisilla nuorilla. Ja tämä elämän tyytyväisyys on tärkeä tekijä, se on vahvasti yhteydessä elämänhallintaan ja esimerkiksi koulu- ja luokkayhteisöön kiinnittymiseen, ja näin on kaikilla kouluasteilla. Ja tuossa on sitten katsottu erikseen vielä toimintarajoite ryhmittäin, eli siellä tulee selkeästi esille, että nämä nuoret, joilla on vaikeuksia keskittyä, niin heillä on sitten heistä pienempi osa kuin muista selkeästi on niin kuin tyytyväinen elämäänsä. Sen sijaan niillä, joilla on vaikeuksia nähdä, niin siellä sit olisi enemmän tätä elämään tyytyväisyyttä. Että tässä oli selkeitä eroja näiden toimintarajoite ikään kuin ryhmien mukaan. No, yksinäisyys, se oli myös selkeästi yleisempää toimintarajoitteisilla nuorilla kuin muilla nuorilla. Ja tytöt on sellainen ryhmä, joka tuntee sitten yksinäisyyttä poikia useammin, ja näin on myös sit toimintarajoitteisilla. Ja tämä tulee erityisesti esille silloin, kun siirrytään sinne yläluokille, tämä tyttöjen yksinäisyyden lisääntyminen. Ja yksinäisyyshän on selkeästi yhteydessä sitten ahdistuneisuuteen ja masentuneisuus myöskin toimintarajoitteisilla nuorilla. Ja erityisesti yksinäisyyttä koki sitten nämä nuoret, joilla on vaikeuksia keskittyä. Niin siellä se yksinäisten osuus oli selkeästi suurempi kuin näissä muissa toimintarajoiteryhmissä. No, toimintarajoitteiset nuoret kokee myös paljon semmoista niin kuin irrallisuutta siellä koulu- tai luokkayhteisössä. Ne kokee usein, että ei ole niin kuin tärkeä osa sitä omaa luokkaa tai sitä koulua. Ja tässä havaittiin, että pojat kiinnittyy kuitenkin paremmin siihen luokkayhteisöön kuin tytöt. Ja ammatillisissa oppilaitoksissa kiinnitytään paremmin kuin esimerkiksi lukioissa. Ja näin on sekä toimintarajoitteisilla että muilla nuorilla. Ja tätä irrallisuutta kokee myöskin enemmän nämä nuoret, joilla on vaikeuksia, on keskittymisvaikeuksia, niin erityisesti heillä niin on usein sitten tätä kiinnittymättömyyttä. Sitten jos katsotaan elintapoja.
Noin kokonaisuutena suomalaisnuoristahan yhä useampi on ihan täysin raitis. Mutta sitten toimintarajoitteisissa nuorissa on enemmän niitä, jotka käyttää alkoholia, eli siellä on vähemmän sitten ihan täysin raittiita nuoria. Ja täällä on taas samantyyppinen linjaus, eli nämä nuoret, joilla on keskittymisvaikeuksia, niin siellä ne raittiitten osuus on pienempi kuin sit muissa näissä toimintarajoiteryhmissä. Sitten jos muita elintapoja katsotaan, liikunnan osalta havaittiin ihan sama määrä, eli sama havainto oli tässä, että toimintarajoitteisilla nuorilla niin pienempi osa liikkuu riittävästi, eli vähän liikkuvien osuus on aika suuri. Ja erityisen vähän liikkuu ne toimintarajoitteiset nuoret, joilla on vaikeuksia liikkua tai kävellä, tai sitten on näitä kognitiivisia, joku kognitiivinen toimintarajoite, niin heillä on tämmöistä vähän liikkumista havaittiin. Ja samoin oli ylipainon osalta, että toimintarajoitteisilla nuorilla oli jonkun verran enemmän ylipainoa kuin muilla nuorilla. Ja yleensäkin he kokee terveydentilansa huonommaksi kuin muut nuoret. Ja erityisesti tytöt. Tämä havaittiin sekä toimintarajoitteisilla että muilla nuorilla, että tytöt kokee sen terveydentilan huonommaksi kuin pojat. No, mielen hyvinvointi ja jaksaminen, jos katsotaan vaikka kouluuupumusta, siellä myöskin toimintarajoitteisilla nuorilla on, niillä oli lähes 6-kertainen todennäköisyys kokea uupumusta verrattuna muihin nuoriin. Ja tämähän tarkoittaa sitä koulutyöhön liittyvää semmoista väsymystä, tunneperäistä väsymystä, välinpitämättömyyttä, semmoista riittämättömyyden tunnetta siinä koulun käynnissä ja koulutyössä. Ja tämähän on semmoisen jatkuvan stressin seurausta usein ja saattaa sitten johtaa siihen koulutuksen keskeyttämiseen. Ja toimintarajoiteryhmittäin, jos tarkastellaan, niin tässä on ihan sama trendi näkyvissä, että nämä, joilla on vaikeuksia keskittyä, niin heillä on myös sitä uupumusta siellä koulussa. No, ahdistuneisuus on selkeästi yleisempää toimintarajoitteisilla nuorilla kuin muilla nuorilla ja erityisesti sitten tytöillä. Ja tässä on saman tyylinen trendi, kun verrataan näitä toimintarajoiteryhmiä sitten, niin vaikeuksia keskittyä heillä on ahdistuneisuutta huomattavasti enemmän kuin esimerkiksi niillä nuorilla, joilla on vaikeuksia nähdä tai kuulemisen vaikeuksia. Me tarvitaan jokaiselle nuorelle turvallinen kasvuympäristö. Kaikkeen kiusaamiseen tulisi puuttua. Syrjivä kiusaaminen oli hälyttävä yleistä ja tätä oli nimenomaan toimintarajoitteisilla nuorilla. Lähes 3-kertainen todennäköisyys kokea syrjivää kiusaamista ja erityisesti tytöt. Ja tässä toimintarajoiteryhmittäin niin tarkasteltuna niin ne nuoret, joilla oli vaikeuksia kävellä, heillä oli erityisesti, he kokivat tätä syrjivää kiusaamista. Lisäksi fyysinen väkivalta, se oli erityisesti poikien kokemaa. Sitäkin oli toimintarajoitteisilla nuorilla enemmän kuin muilla nuorilla. Ja tässäkin nousee tämä ryhmä vaikeuksia kävellä, eli he ovat kokeneet tätä fyysistä väkivaltaa enemmän kuin sitten muista toimintarajoitteisista kärsivät nuoret. Seksuaalinen väkivalta myöskin samanlainen suunta tuloksissa, eli toimintarajoitteisista nuorista 14% ilmoitti, että on kokenut seksuaalista väkivaltaa kuluneen vuoden aikana, ja muista nuorista se oli 5%. Ja tätä on sitten tytöt kokenut useammin kuin pojat. Ja kotona on myöskin vaikeuksia jonkun verran enemmän toimintarajoitteisilla nuorilla, kun kysyttiin, että onko keskusteluvaikeuksia vanhempien kanssa, niin niitä oli heillä sitten enemmän ja erityisesti näillä, joilla on vaikeuksia keskittyä ja erityisesti sitten tytöillä. Ja tämä oli kaikkien nuorten osalta, että tytöillä on enemmän haastetta kuin pojilla. No, katsottiin sitten avun saamista. Tuossa otin esimerkiksi tuon terveydenhoitajan, kouluterveydenhoitajan. Eli tässä kuvataan sitä, että kuinka moni nuorista kokee, että ei ole saanut apua ja tukea sieltä kouluterveydenhoitajalta, vaikka olisi tarvinnut. Niin toimintarajoitteisilla nuorilla nämä osuudet on huomattavasti suurempia kuin muilla nuorilla. Ja erityisesti keskittymisvaikeuksista kokevat nuoret, siellä oli yli 1/4 koki, että ei ole saanut tukea, vaikka olisi tarvinnut. Ja näin oli kaikilla kouluasteilla ja samansuuntaiset tulokset myös koskien lääkäripalveluja, kuraattoria, psykologia siellä koulussa.
Ja toimintarajoitteisilla nuorilla ei ole aina ihmistä, jonka kanssa he voisivat keskustella niistä asioista, jotka painaa heidän mieltään. Joko vanhempien, ystävien tai koulun aikuisen tai muun ammattihenkilön kanssa. Ja erityisesti pojilla on sitten harvemmin mahdollisuuksia keskustella. Ja tässä kun katsotaan toimintarajoiteryhmittäin, niin erityisesti he, joilla on vaikeuksia kävellä, niin kokivat, että heillä on harvemmin ihmistä, jonka kanssa voi keskustella niistä omista asioista, jotka painaa mieltä. No, tuossa vielä muutaman sanan lopuksi sanon näistä tulosten tulkinnasta, mitä on kuitenkin hyvä ottaa huomioon. Eli toimintarajoitteiset nuoret ei kuitenkaan ole sellainen yhtenäinen ryhmä. Siellä on osa nuoria, joilla asiat on todella hyvin, että menee hyvin, ei ole suurta huolta, mutta osa on todella, joista sitten se huoli herää. Ja erilaiset elämäntilanteet, erilaiset tämmöiset taustatekijät ja muut saattaa vaikuttaa tähän hyvinvointiin jopa enemmän kuin tämä itse toimintarajoite, eli se on hyvä ottaa huomioon. Ja me tarvitaan edelleenkin vähän syvällisempää tarkastelua näissä toimintarajoiteryhmissä, eli mikä on näissä ryhmissä se tilanne ja siellä taustalla vaikuttavat tekijät. Ja näyttää siltä, että joillekin nuorille sitten kasautuu tämmöisiä useita hyvinvointia uhkaavia, terveyttä uhkaavia tekijöitä, ja tätä kasautumista sitten olisi tarkoitus vähän tarkemmin nyt sitten vielä selvittää. Eli eriarvoisuus hyvinvoinnissa ja avun saamisessa, se on huomattavaa toimintarajoitteisten ja muiden nuorten välillä, ja siihen on tärkeä puuttua. Ja erityisesti tuo opiskeluhuollon rooli siellä kouluissa ja oppilaitoksissa, niin sillä kyllä voidaan vaikuttaa siellä ihan kouluarjessa, että mitä siellä niin kuin tapahtuu. Ja on tärkeää, että me kohdataan ne nuoret yksilöinä ihan tavallisina nuorina ja vahvistetaan niiden voimavaroja. Ja tuossa on sitten, laitoin muutaman linkin, jos haluatte tutustua. Kouluterveyskyselyn tulokset, perustuloksethan on nyt verkossa saatavilla ihan maksuttomasti. Eli siellä voi käydä kattoon vaikka kuntakohtaisia tietoja. Siellä ei näitä toimintarajoitteen mukaisia vertailuja ei vielä pysty tällä hetkellä tekemään, mutta todennäköisesti ne on sinne sit jossain vaiheessa tulossa. Kiitos. Kiitos paljon, Outi.